Quattro Services Tampere Oy on johtava LVI-urakoinnin toimija Pirkanmaalla, erikoistuen LV- ja IV-urakointiin, tekniseen eristykseen sekä huoltoon. Kuulumme QMG-konserniin, joka tarjoaa monipuoliset talotekniikkapalvelut, kuten sähkö- ja turvaurakointia. Olemme mukana lukuisissa uudis- ja korjausrakentamisen projekteissa tarjoten kattavia huoltopalveluita, jotka ylläpitävät kiinteistösi arvoa ja asukkaiden mukavuutta. Palvelemme rakennusliikkeitä ja rakennuttajia, taloyhtiöitä, isännöitsijöitä ja yksityisasiakkaita. Erityisosaamisemme kuuluu LVI-urakoinnin ja huollon lisäksi ilmalämpöpumppujen asennus kuluttajakohteisiin. Tarjoamme kattavia LVI-palveluita erilaisiin kohteisiin, aina uudiskerrostaloista tehdaskaupungin klassisiin kiinteistöihin. Hoidamme koko projektin suunnittelusta toteutukseen ja palvelumme hinnoittelu joustaa kiinteähintaisista, tavoitehintaisiin ja muihin urakkamuotoihin. Olemme tunnettuja laadukkaasta työnjäljestä ja aikatauluissa pysymisestä. Varmistamme, että rakennusprojektisi valmistuu suunnitellusti ilman viiveitä. Meillä työskentelee Pirkanmaan kokeneempia talotekniikan ammattilaisia, jotka viihtyvät työssään pienen vaihtuvuuden ansiosta. Ole rohkeasti yhteydessä, niin katsotaan sinulle paras ratkaisu.